Minä olen Maarit Riihimäki ja työskentelen täällä laatupäällikkönä. Ja olen koulutukseltani farmaseutti ja olen erikoistunut teollisuusfarmasiaan. Ja tähän yritykseen on tullut ihan alusta, eli 2017. Ja laatupäällikkönä tosiaan työskentelen. Ja mun mielestä laatutyöskentelyssä on tosi tärkeää se, että kaikki asiat suunnitellaan etukäteen. Ja silloin ei jää virheille sijaan. Meillä henkilökunta on tosi osaavaa ja pätevää ja voi aina luottaa, että tekee parhaansa. Tykkään kovasti tästä työpaikasta ja tästä työstä, ja mun mielestä laatutyössä on parasta se, että saa olla mukana kaikissa asioissa alusta loppuun asti. Työpäivät koostuu monenlaisista asioista, ja lähtien siitä, että raaka-aineet valitaan luotettavilta toimittajilta. Sitten mietitään niiden näytteistystä ja spesifikaatioita ja tehdään tuotteille valmistusohjeita, pakkausohjeita, hyväksytään materiaalia ja lopputuoteeriä ja mietitään tuotantoympäristön puhtautta. Ja tuotteisiin pyritään valitsemaan parhaita raaka-aineita hyviltä luotettavilta toimittajilta. Ja saapuneet raaka-aineet vielä tunnistetaan täällä, että ne on varmasti sitä, mitä niiden pitää olla. Ja aina otetaan valmistajalta myös analyysitodistukset. Me halutaan, että aariatuotteet on parhaita ja ne koostuu ainoastaan hyvistä raaka-aineista.